hyvät vammaispalvelupäivien osallistujat, hyvät naiset ja miehet. Eduskunnassa käsiteltävänä oleva vammaisten henkilöiden oikeuksia koskeva yleissopimus, eli niin kutsuttu vammaissopimus, ilmentää uudenlaista ajattelua vammaisuudesta. Sopimuksen mukaan vammaisiin henkilöihin kuuluvat ne, joilla on sellainen pitkäaikainen ruumiillinen, henkinen, älyllinen tai aisteihin liittyvä vamma, joka vuorovaikutuksessa erilaisten esteiden kanssa voi estää heidän täysimääräisen ja tehokkaan osallistumisensa yhteiskuntaan yhdenvertaisesti muiden kanssa. Vammaiset henkilöt ovat yksi maailman suurista vähemmistöistä, eivät yhteiskunnan marginaaliryhmä. WHO:n arvion mukaan heitä on 15% maailman väestöstä. Silti vammaiset jäävät helposti näkymättömäksi. Meillä ei ole tarpeeksi tietoa vammaisten henkilöiden asemasta, heidän tarpeistaan ja asemastaan yhteiskunnassa. Vammaissopimus puuttuu tähän epäkohtaan. Se velvoittaa valtiot keräämään tietoa vammaisista henkilöistä ja kehittämään tämän tiedon pohjalta toimintatapoja, joilla heidän asemaansa ja oikeuksiaan voidaan vahvistaa. Vammaissopimukseen nivoutuu näin kaksi näkökulmaa. Yksilön oikeuksia painottava näkökulma ja sen lisäksi laajempi näkökulma, joka edellyttää, että tämä väestönosa tehdään näkyväksi ja otetaan yhdenvertaisesti huomioon koko väestöä koskevia ratkaisuja tehdessä. Sopimuksessa vammaisuutta ei nähdä ensisijaisesti yksilön ominaisuutena, vaan se määrittyy vuorovaikutteisesti suhteessa ympäröivään yhteiskuntaan ja siinä esiintyviin asenteista ja ympäristöstä johtuviin esteisiin. Se, mitkä henkilökohtaiset ominaisuutemme näyttävät rajoitteina, riippuu ensisijaisesti yhteiskunnasta, jossa elämme. Sopimuksen lähtökohtana on se, että vammaisten henkilöiden asemaan vaikuttaminen ja heidän oikeuksiensa täysimääräinen toteuttaminen edellyttää yhteiskunnan asenteiden ja rakenteiden muuttamista ja ympäristössä olevien esteiden poistamista, ei siis vain yksilöön kohdistettavia toimenpiteitä. Sopimuksen lähtökohta on vammaisten henkilöiden synnynnäisen arvon kunnioittaminen. Sen tarkoituksena on edistää, suojella ja taata kaikille vammaisille henkilöille täysimääräisesti ja yhdenvertaisesti kaikki ihmisoikeudet ja perusvapaudet. Sopimus korostaa, että vammaiset henkilöt ovat ihmisoikeuksien haltijoita ja käyttäjiä, ja siis aktiivisia toimijoita, eivät erilaisten hoiva- ja hoitotoimenpiteiden passiivisia kohteita. Ihmisoikeuksien täysimääräinen toteutuminen saattaa kuitenkin edellyttää vammaisten henkilöiden kohdalla erityistä tukea. Sopimus täsmentää, mitä tämä käytännössä tarkoittaa. On selvä, että aiemmissa ihmisoikeussopimuksissa tunnustetut ihmisoikeudet kuuluvat yhdenvertaisesti ja ilman syrjintää myös vammaisille henkilöille. Lisäksi valtaosa vammaissopimuksessa tunnustetuista oikeuksista on tunnustettu jo aiemmissa ihmisoikeussopimuksissa. Voidaankin kysyä, mitä tarvetta erityiselle vammaisten henkilöiden oikeuksia tunnustavalle sopimukselle on. Sopimuksen tarve syntyy siitä, että yleisen ihmisoikeusjärjestelmän puitteissa ei ole riittävässä määrin pystytty vastaamaan vammaisten henkilöiden tarpeisiin ja turvaamaan heidän oikeuksiaan. Vammaissopimus ei kyseenalaista sitä ajatusta, että ihmisoikeudet kuuluvat yhtäläisesti kaikille, vaan pikemminkin auttaa sijoittamaan oikeudet konkreettisiin asiayhteyksiinsä vammaisten henkilöiden kohdalla. Tämän lisäksi sopimuksen keskeisiin lähtökohtiin kuuluu erilaisuuden kunnioittaminen sekä yhdenvertaisuus, osallisuus ja esteettömyys. Sopimuksessa kiinnitetään erityistä huomiota sukupuolten väliseen tasa-arvoon ja vammaisten lasten asemaan sekä vammaisten lasten kehittyvien kykyjen ja identiteetin kunnioittamiseen. Hyvät kuulijat, olen taustaltani lastenlääkäri.
Siksi haluan sanoa muutaman sanan lapsista, jotka helposti tapaavat jäädä syrjään myös vammaiskeskustelussa. Liekö kyse siitä, mitä luin raitiovaunun kyljestä muutama päivä sitten? He ovat liian pieniä sopimaan joukkoon. Vammaisen lapsen tulee saada nauttia kaikista lasten oikeuksista yhdenvertaisesti muiden lasten kanssa. Hänellä on lisäksi oikeus erityisiin järjestelyihin, jotta yhdenvertaisuus toteutuu. Vammaisella lapsella on oikeus saada hyvinvointinsa ja yhdenvertaisuuden toteutumisen kannalta tarpeelliset tuet ja palvelut. Vammaispolitiikka on paljolti aikuiskeskeistä ja asiakirjoissa tilannetta tarkastellaan ensisijaisesti aikuisnäkökulmasta. Lapsen ja nuoren näkeminen kokonaisena ihmisenä jää usein diagnoosien ja luokittelujen varjoon. Jopa vammaistyön ammattilaiset katsovat lapsia helposti vain omasta näkökulmastaan, potilaana, kuntoutujana, oppilaana tai harrastajana. Haluaisin painottaa kuitenkin kokonaisvaltaisempaan lapsikäsitystä. Vammainen lapsi on ensisijaisesti lapsi. Hänellä on oikeus saada tukea itsetunnon kehittymiselle sekä moninaisen osallistumisen mahdollisuuksille. Paras hoitopaikka myös vammaiselle lapselle on hänen oma perheympäristönsä. Tämä edellyttää sitä, että perhe saa tarvitsemansa avun ja tuen. Vanhempien jaksamista on tuettava ja uupumista ehkäistävä. Lapsiperheiden kotipalvelun tulee olla helposti saatavilla vammaisten ja pitkäaikaissairaiden lasten vanhempien tukena. On tärkeää kohdistaa korjaavat toimet riittävän varhain sinne, missä tukea tarvitaan, ja riittävän laaja-alaisena kattaen kodin tukemisen, neuvolatoiminnan, varhaiskasvatuksen ja koulun. Arkista tukea perheen kriiseissä sekä kotikasvatuksen neuvontaa tulee saada kotiin ilman lastensuojeluasiakkuutta. Oikein ajoitetulla ja kohdennetulla lyhytaikaishoidolla vammaisen lapsen kotona asumista voidaan tukea tarjoamalla perheelle mahdollisuutta lepoon ja virkistykseen. Resepti lasten ja heidän perheidensä hyvinvointiin on sinänsä hyvin yksinkertainen. Tarvitaan kohtuullinen toimeentulo, aikaa huolenpitoon ja riittäviä palveluita vanhemmuuden tueksi. Vammaissopimuksen kansallinen voimaansaattaminen on siis tällä hetkellä vireillä eduskunnassa. Samanaikaisesti eduskunnassa on kesken myös niin kutsutun itsemääräämisoikeuslain käsittely. Itsemääräämisoikeuslain hyväksyminen on tärkeää myös vammaissopimuksen näkökulmasta. Tämä johtuu siitä, että tässä yhteydessä on tarkoitus muuttaa voimassa olevaa kehitysvammaisten erityishuoltoa koskevaa sääntelyä, joka koskee vastoin tahtoa annettavaa erityishuoltoa ja rajoitustoimenpiteiden käyttöä erityishuollossa. Nämä säännökset eivät vastaa vammaissopimuksen määräyksiä, ja sen vuoksi niiden muuttaminen on välttämätöntä. Vammaissopimus tunnustaa klassiset kansalaisoikeudet ja poliittiset oikeudet. Se myös vahvistaa taloudelliset, sosiaaliset ja sivistykselliset oikeudet, kuten oikeuden terveyteen, riittävään elintasoon ja sosiaaliturvaan. Tuttujen oikeuksien lisäksi sopimus sisältää myös uusia ihmisoikeuksina tunnustettuja oikeuksia. Kyse ei ole välttämättä kokonaan uuden sisältöisistä oikeuksista, vaan pikemminkin siitä, että oikeudet on nyt nimenomaisesti tunnustettu ihmisoikeuksien tasoisina. Uusia velvoitteita on muun muassa kohtuullisen mukauttamisen vaatimus. Sillä tarkoitetaan yksittäistapauksissa toteutettavia tarpeellisia ja asianmukaisia muutoksia ja järjestelyjä, joilla varmistetaan, että vammaisella henkilöllä on mahdollisuus nauttia kaikkia ihmisoikeuksia ja perusvapauksia yhdenvertaisesti muiden kanssa. Tämän kohtuullisen mukauttamisen laiminlyönti, eli tarvittavien muutosten ja järjestelyjen tekemättä jättäminen, on vammaissopimuksen mukaan erityinen
vammaisiin henkilöiden kohdistuva syrjinnän muoto ja siis ihmisoikeusloukkaus. On kuitenkin huomattava, että ihmisoikeussopimuksen toteuttaminen on jatkuva prosessi. Ei siis riitä, että lainsäädäntömme sopimuksen ratifiointihetkellä muodollisesti vastaa sopimuksen määräyksiä. Kuten muutkin ihmisoikeussopimukset, vammaissopimus on elävä asiakirja. Sen määräykset konkretisoituvat tulkinnan kautta ja tulkinnat muuttuvat ajan myötä. Tästä seuraa velvoite jatkuvasti seurata ihmisoikeusvelvoitteiden sisällön kehittymistä ja reagoida kansallisen järjestelmän ja ihmisoikeusvelvoitteiden välillä havaittuihin ristiriitoihin lainsäädäntöä ja toimintakäytäntöjä muuttamalla. Lisäksi useat sopimusmääräykset, kuten tiedon ja tietoisuuden lisääminen sekä velvoite vaikuttaa asenteisiin ja rakenteisiin, ovat jo luonteeltaan sellaisia, että niiden toteuttaminen edellyttää jatkuvaa ja pitkäkestoista työtä. Vammaissopimus merkitsee ennen muuta siirtymää pisteittäisistä syrjintäkielloista ja muodollisesta yhdenvertaisuudesta kohti rakenteiden ja asenteiden kokonaisvaltaista muuttamista. Se tarjoaa uusia välineitä vammaisten henkilöiden aseman parantamiselle. Nuo välineet on nyt otettava käyttöön. Hyvät ystävät, mä haluan sanoa muutaman sanan vielä kirjoitetun tekstin ulkopuolelta. THL:n pääjohtajalle tulee paljon puheenvuoropyyntöjä ja pyyntöjä osallistua kokouksiin. Ja mä joudun aika paljon niitä torjumaan tai siirtämään syrjään aikataulusyitten vuoksi. Tämä kokous oli sillain poikkeus, että mä pyysin mahdollisuutta tulla mukaan ja osallistua. Ja tämä on osoitus mun arvostuksestani teidän työtä kohtaan. Hyviä päiviä.